TPS Kärpät torstai-illassa loppulukemat 2-1 kotijoukkueelle ja pressissä paikalla päävalmentajat kummastakin leiristä ja puheenvuorot aloittaa Mikko Manner, Kärpät. Ole hyvä. Onnittelut Kalle ja Tepsi hienosta voitosta ja meillä oli pelattiin hyvä peli ja pienet marginaalit ja tehokkuus jäi vähän piippuun tänään ja semmoiset hyvät aihiot, pitkät hyökkäykset, ei saatu niitä ihan hyödynnettyä, että oltaisiin saatu paukutettua niistä sitten se tulos aikaa ja TPS iski salamana muutaman kerran ja oli tällä kertaa tehokkaampi, mutta muuten tasainen peli ja kova työmäärä ja joukkue kyllä laittoi itsensä hienosti likoon ja monta kertaa tämmöisen illan jälkeen niin ollaan lähetty pisteitä mukana kotiin, tällä kertaa ei lähetty ja onnittelut siitä TPS:lle ja meille jäi tänään hopeita käteen. Kiitos. Kiitos Mikko ja puheenvuoro Kalle Kaskinen. Joo, tiedettiin, että tulee kova peli huippujoukkueen vastassa ja mutta kyllä porukas taisti, että on kova lataus ja tietysti toi Tompan juttu tohon ja ehkä eka erä vähän oltiin niin kuin varpaillaan, mutta sitten Monni Virtanen päätti että nyt tämä loppuu tämä hissuttelu ja pari kovaa sanaa kopissa ja tsemppaamista rohkaisuun nuorille jätkiin, ketä siinä oli tullut mukaan, niin sitten me ruvettiin taistelemaan. Tämä oli niin kuin joukkue, tämä ei ollut pelillinen voitto, vaan tämä oli niin kuin joukkue hengen voitto, semmoinen kamppailupelin voitto. Ja mä nostan Jonne Virtasen ehdottomasti esille, että hän johti joukkoja ja ansaitsi pitää myöskin niin kuin voittopuheen kopissa. Mutta iso voitto. Hauki oli taas vahva maalissa. Hieno homma. Jatketaan eteenpäin. Kiitos Kalle. Onko paikalla olevalla medialla kysyttävää Auran Aallolla tuttuun tapaan? Jarkko Laitinen, Radio Auran Aallo. Mikko, ei niinkään tähän matsiin liittyen, mutta koko teidän alkusyksyn ennen peliä katsottiin tilastoja, ja teillä on aivan hämmentävän hyvät nuo alivoimatilastot. Yli 21 minuuttia joutuu vastustaja pelaa ylivoimaa ennen kuin saa maalin teitä vastaan. Seuraavalla se lukemaan yli 9, niin mikä ihme teidän salaisuus on? No vanha leijonapelaaja, täydellinen alivoimasoturi Toni Sihvonen tekee erinomaisesta työtä. Täälläkin Kaukalossa Jursin aikana omalla esimerkillä hommia johtanut, niin hän tekee kyllä todella hyvää työtä alivoiman kanssa koko ajan valmistaa heitä. Sitten tietysti siihen päälle, niin meillä on hyviä alivoimapelaajia, Atte Ohtamaata, Lasse Kukkosta, Mika Pyörälä ja kumppaneita, jotka on ihan kansainvälisessä kehissäkin niin kuin kokeneet alivoimapelaajia. Että heidän sitten työpanos yhdessä ja totta kai se viimeinen lukko siellä tolppien välissä, molemmat maalivahit on pelannut erinomaisen alkukauden, niin varmasti nämä kaikki yhdessä sitten. Ja sitten kun sä onnistut siinä, niin itseluottamus kasvaa ja uskallus semmoiseen rohkeeseen alivoimaan lisääntyy. Ja sitten no, kunnioitetaan lukemia, yritetään koputetaan puuta ja yritetään ylläpitää samaa tahtia. Kiitos. Kiitos. Kalle, onnittelut voitosta, oli komia taistelu tänään. Kyllähän tuohon Petrus Palmuun on pakko ottaa kiinni. Loistava sisääntulo jälleen kerran joukkueeseen. Mitäs hänestä? Joo, Petu ei ole kauheasti pelannut ja sanoin hänelle ja sitten sanoin koko joukkueelle ennen peliä, että Petun pitää rupea nauttimaan tästä lätkästä ja saa tehdä mitä haluaa. Hänellä oli täysin vapaa kädet tehdä mitä lystää ja se oli semmoinen viesti myöskin joukkueelle, että nyt autetaan Petu ja saadaan äijä tuohon meidän remmiin mukaan ja kyllähän me taas nähtiin se, että mitä sieltä voi tulla. Että odotetaan rauhassa. Kyllä se vielä räjähtää oikein kunnolla. Ja sitten toinen, kenen haluaisin nostaa esiin, niin Lauri Pajuniemi on syttynyt ihan erilaiseen liekkiin kuin alkukaudesta nytten, niin mitäs hänestä? Joo, kyllähän kaikki tietää Pajun ominaisuudet ja sen lahjakkuuden, mutta ehkä alkukauden arki ei ollut niin hyvä, että semmoinen perustyön tekeminen vähän jäi ja nyt se on arki on palannut niin sanotusti. Syö kaurapuuroa ja ruisleivän tässä aamulla ja paiskii hommia reeneissä ja sitten kuitenkin semmoinen hyvä pilke silmäkulmassa. Laurilla on vähän sama, se on poikkeuspelaaja, niin kyllä se saa väliin mennä ja touhuta ja tehdä mitä vähän niin kuin lystää, kunhan ei voitolla pelleille. Mut Paju on nyt hyvässä iskussa ja toivottavasti jatkaa samaan malliin. Ja sitten totta kai huomenna on vielä Ilves-peli, mutta syksyn viimeinen kotipeli ennen joulua, niin vedätkö meidän kuulijoille ja miksei muillekin niin vähän yhteen tätä syksyä? Tästä nyt nopeasti syksy yhteen. 20 hyvää peli alkuun ja sitten kaikki rupesi vähän ehkä leijumaan ja oltiin vähän huolimattomia ja ei jaksettu paiski sillä nöyryydellä kuin pitäisi. Nyt on palattu arkeen ja hyvinhän tämä on mennyt. Odotetaan vaan kun saadaan koko rosteri kasaan ja vajettuu vielä noita nuoria vähän tuossa sisään. Niin kyllä meillä on vahva joukkue. Mennään maltilla. Kiitti.
ja muilla median jäsenillä suoraan lähetykseen kysyttävää huolia. Murheita ei ole. Tämä loppuu tähän. Kiitos päävalmentajat. Kiitos.